Terve. Tämä luento käsittelee luennon pedagogista mallia. Toisin sanoen pohdimme sitä, mikä luennosta tekee erityisen hyvän oppimisen ja oppimistilanteen kannalta. Onko teistä joku ollut joskus erityisen hyvällä luennolla? No, mä olin aikoinaan kyllä yliopistossa semmoisella luennolla, että se meidän opettaja kertoi semmoisia esimerkkejä, että mä vieläkin muistan. Okay. Esimerkkien avulla luento on aina helpompi ymmärtää. Hyvässä luennossa on aina useita esimerkkejä. Hyvä luento on rakenteeltaan aika yksinkertainen. Siinä on havaittavissa yleensä 3 osaa. Hyvässä luennossa alun täytyy olla kiinnostava ja huomiota herättävä. Ja sen täytyy innostaa. Alussa kerrotaan lyhyesti ja mahdollisimman innostavasti, mitä luennon aikana käsitellään, mikä on tärkeää ja mitä tuleman pitää. Sitten asia käsitellään mahdollisimman selkeällä ja yksinkertaisella tarinan kerronnan keinolla. Hyvä luento oikeastaan on niin kuin hyvä tarinakin. Sen ei pitäisi olla yksinkerrontaa. Hyvä luento aina osallistaa ja aktivoi kuulijat. Kannattaa esimerkiksi esittää kysymyksiä kuulijoille luennon aikana, jotta opiskelijoilla on mahdollisuus aktivoitua. Luennon lopussa vielä kerrataan ne ydinasiat, mitä luennolla käsiteltiin ja joiden tulisi jäädä erityisen hyvin mieleen. Käsitellään näitä periaatteita vielä myöhemmin. Luennolla opettajan puhe ja muu toiminta on opiskelijoiden tarkkaavaisuuden kohteena. Ja opettaja lähettää pääosin viestinsä puhumalla. Puheen tueksi voidaan sitten esittää havainnointimateriaalia ja näyttää muuta opetusta tukevaa materiaalia. Opiskelijat ottaa viestin vastaan pääosin kuulemalla ja katsomalla opettajan esiintymistä. Luento on tarinan kertomista. Se ei ole missään nimessä lukemista. Luento on opettajan kertoma kertomus. Ja erityisen hyviä tarinankertojia on aina ihailtu ja kunnioitettu. Ainakin ennen kirjoitustaidon keksimistä, mutta toki vielä nykyäänkin. Ja ennen kaikki tieto välittyi ihmisille kertomisen tarinan kerronnan kautta. Ja nyt sitten kun kirjoitustaito on aika lailla hyvin hallittu taito, niin luento-opetuksen tehoa taas sitten lisää se, että kuulijat voidaan aktivoida vaikkapa sitten kirjoittamalla muistiinpanoja. Opettajan on hyvä tähdentää luennon aikana, että jos on jotain erityistä, mitä kannattaa kirjata muistiin. Tämä oli niin tärkeä asia, että kirjatkaa se ylös. Tai mitä ajatuksia äsken herätti? Tuliko jotain kysymyksiä mieleen? Kirjatkaa ylös. Jos luento on pelkkää asian lukemista paperilta, silloin luentoa ei kannata pitää. On parempi, että opettaja silloin antaa paperit, artikkelit tai asian opiskelijoille luettavaksi ja he lukevat sen itse. Luennosta tekee hyvän oppimistilanteen se, että opettaja voi auttaa läsnä olevia opiskelijoita ymmärtämään asian paremmin, kuin mihin opiskelija ehkä pystyisi sitten itsenäisesti omalla työskentelyllään, pelkästään vaikkapa lukemalla. Luennoijan on ymmärrettävä, miksi juuri tämä asia kannattaa käsitellä luentotilanteessa. Hyvässä luennossa asioita käsitellään arkisen yksinkertaisesti ja myös tunteita herättäen. Oppimistilanteena luento on kuitenkin ongelmallinen. Vain pieni osa ihmisistä oppii kaikkein parhaiten kuuntelemalla. Vain pieni osa ihmisistä on auditiivista tyyppiä, joka omaksuu kaikkein helpoiten asiat kuuntelemalla puhetta. Suuri osa ihmisistä oppii ja omaksuu kaikkein parhaiten asioita ja oppii tehokkaammin, jos he myös näkevät jotain, kokevat, tekevät, harjoittelevat.
Luento, jossa on pelkkää opettajan puhetta, sopii parhaiten esimerkiksi asioiden välittämiseen, informaation jakamiseen, alustukseen, tiedottamiseen, viihdyttämiseen ja ehkä tunteiden herättämiseen. Taitoja luennolla tuskin opitaan, ellei sitten samassa yhteydessä tehdä jotain harjoitustehtäviä tai vastaavia. Jos opiskelijat ovat erittäin motivoituneita ja he valmentautuvat etukäteen luentotilaisuuksiin, niin toki silloin luennon teho kasvaa ja vaativampiakin asioita voidaan käsitellä ja vaativampia asioita voidaan myös silloin oppia luennolla. Mutta aivan ensimmäiseksi luennon ja luennoijan on saatava opiskelijoiden huomio herätettyä luennoijaa ja luennoitavaa asiaa kohtaan. Opiskelijan huomion saamiseksi on tärkeää, että opiskelija aiemmat kokemukset ja tiedot aiheeseen liittyen saadaan heräteltyä. Ennakkoon lähetetty vaikkapa osuva pohdintakysymys tai parin minuutin keskustelutuokio luennon alussa saa opiskelijoiden ajatukset oikeille raiteille. Pohdittavaksi sopii mainiosti niinkin yksinkertainen kysymys kuin, että mitä tiedät aiheesta etukäteen? Tai mitä mielikuvia teema herättää? Tärkeää opiskelijan virittymisen kannalta on herättää opiskelijan halu tietää aiheesta. Luennoijan kannattaa myös kertoa, että mitä tässä aiotaan käsitellä, ja nostaa vaikka esiin niitä parhaita paloja tulevasta luennosta. Ehkä voi sanoa, että mikä tässä on erityisen kiinnostavaa ja perustella, miksi tämä tuleva asia on tärkeä juuri teidän kannalta tai teidän opintojen kannalta, tulevan työelämän kannalta. Nämä kaikki asiat auttaa herättämään opiskelijan oppimishalua. Jos kysymys on luennosta tai luentosarjasta, joka ikään kuin alkaa uudelleen aina parin tunnin jaksoissa, kannattaa uudella luennolla aina kerrata aiemman luennon ydinasiat ja sen jälkeen pohjustaa, mitä uutta tällä kertaa tulee esille. Ja tämän alun jälkeen alkaa luennoijan tarina. Ja sitä tarinointia voi helpottaa, jos pyrit unohtamaan vaikka sen, että ollaan luokkahuoneessa tai luentosalissa. Ja kuvittelet, että ollaan esimerkiksi leirinuotio äärellä tai mökillä takan edessä, vaikkapa ihan kavereiden kesken kertomassa hyviä tarinoita, joita kaikki kuuntelee ja johon kaikki keskittyy. Kuulostaako tämmöinen ajatus järkevältä? No ei sillä luonnossa ainakaan mitään PowerPointteja tai preseitä kyllä ole olemassa. Mutta toisaalta voi olla kannettava tietokone tai tabletti. Ehkä on kynää paperia, ehkä voi luonnossa piirtää kepillä hiekkaan. Jonkinlaista havaintomateriaalia voi käyttää, oli ympäristö sitten mikä tahansa. Kunhan sillä luentotilaisuudella on vaan se rento ja rauhallinen rytmi ja pyritään samanlaiseen havainnollistamiseen ja vaikuttamiseen, mihin opetuksella pitäisi aina pyrkiä. Eli ei siis käydä läpi kiireellä, vaan pidetään kaikki mukana juonessa. Juuri niin. Mitään ei vain käydä läpi, vaan keskitytään asian äärelle vähän niin kuin juttua kerrottaessa. Yhdessä käsitellään mielenkiintoisia asioita. Hyvässä luennossa asioita käsitellään havainnollisesti, esimerkkien avulla. Ja huolehditaan siitä, että ne kaikkein olennaisimmat asiat jää kuulijoiden mieleen. Vaikeita asioita voi sitten käsitellä hitaammin, rauhallisemmin, varmistaa kysymyksillä ja vaikka pienillä luentotehtävillä. Näin varmistetaan, että opiskelijat pysyvät mukana ja tajuavat asiat oikein. Ja jos ja kun opiskelijat alkavat näyttää uupuneilta tai tarkkaavaisuus uhkaa herpaantua, voi pitää hengähdystaukoja tai jotenkin muutoin rikkoa sen perinteisen luokkahuone- tai luentotilanteen rutiineja opiskelijoita piristävällä tavalla. Etenemisen aikataulu ei saa olla pakottavan tiukka. Luentotilanteeseen pitäisi liittyä semmoinen kiireettömyyden tuntu, jolloin tuntuu, että meillä on aikaa yhdessä pohtia käsiteltävää asiaa. Tässä luennossa käsiteltiin sitä, miten luento
kannattaa toteuttaa niin, että se olisi oppimisen kannalta mahdollisimman hyödyllinen tilanne. Alussa korostettiin, että opiskelijat on alussa saatava innostumaan ja heidät on motivoitava aihepiiriin. Asian käsittelystä tehdään niin tärkeää ja niin keskeistä, että jokainen läsnä oleva odottaa toivottavasti innolla sen asian käsittelyä. Lopussa pitää syntyä tuntu siitä, että odotukset on täytetty. Asiaa käsitellään rauhallisesti, mielenkiintoisella tavalla kertoen ja varmistetaan, että opiskelijat pysyvät kärryillä koko ajan. Luennossa, niin kuin hyvässä tarinassakin, ei ole keskeistä nopeus, vaan sen vakuuttavuus. Siis se, että asia on todellakin mennyt perille. Ja lopussa pitää vielä kerrata ne pääkohdat. Tämä luento on videoluento. Te voitte katsoa tämän useampaan kertaan. Ja se on suuri etu tuommoiseen live-luennointiin verrattuna. Kannattaa harjoitella omaa luennointitapaa teidän omassa opetuksessa ja kannattaa tehdä omia videoluentoja. Kiitoksia.